Hyvää huomenta. Tämä on Takinkääntökatsaus 2016 ja minä olen Riina Lumme. Okei, viikko sitten pidettiin hallituksen budjettiriihi. Mitä siitä jäi käteen? 1. Opintotuen leikkauksesta sinetöitiin. 122 miljoonaa lähti. Opiskelija saa nyt siis 100 vähemmän per kuukausi, vähemmän tukikuukausia, mutta enemmän lainaa, paitsi että heikommalla hyvityksellä. 2. Kiky-sopimus tuli valmiiksi ja näköjään yliopistot on nykyään taas julkisen sektorin työnantajia. Tämä tarkoittaa sitä, että yliopistot saa 14 miljoonaa vähemmän kuin mitä luultiin. 3. Opiskelijat siirrettiin yleiseen asumistukeen. Oikea suunta, mutta systeemi vaatii vielä vähän kehittämistä. Tässä budjettiriihen tiedotustilaisuudessa Sipilä esitteli valtion talousarvioesityksen tällaisella tosi hienolla graafilla. No meidän asiantuntijat valmisteli sitten oman graafinsa, opiskelijan talousarvio tuleville vuosille. Mut hei, miten ihmeessä me päädyttiin tähän? 1,5 vuotta sitten nimittäin uskottiin vielä, että koulutus ja nuoret on avain tulevaisuuteen. Silloin esiteltiin myös vähän erinäköisiä käppyröitä. No, vaalit käytiin, vaalien jälkeen tuli hallitusohjelma. Mitä ihmettä tässä tapahtui? No, meidän mielestähän tämä näytti siltä, että aika monta takkia tästä taisi kääntyä. This will hit the young. Because it will hit the young, it will hit the future. Just näin, Alf. Tässähän nyt nimenomaan just leikattiin siitä tulevaisuudesta. Mut hei, onneksi tämän jälkeen luvattiin, että nyt ei enää leikata lisää. Ja tästä päästäänkin sitten takaisin viime viikkoiseen budjettiriiheen, josta tuossa alussa puhuttiin. Mennäänpä nyt vielä loppuun katsomaan, miten päin se takki tällä hetkellä on.